Morjesta, ja se on Osmonautti tässä näin uuden videon parissa. Miten teillä menee? Mulla menee oikein hyvin. Tämänpä videon on SoundCloud-uutisia, ja SoundCloud-uutisten aihehan on se, että käydään uutisia liittyen trap-artisteihin, SoundCloud-räppäreihin, uuden aallon räppäreihin. Ihan millä vaan nimeltä haluatte kutsuakaan näitä. Ja mä kirjoitin nämä uutisten aiheet, mistä puhutaan tänään tuohon videon alas, tonne deskiboksiin, videon tietoihin. Lue äkkiä se, niin saat tietää mistä nämä puhutaan. Ja kuten siellä lukeekin, että ensimmäisenä puhutaan Rich the Kidin uudesta albumista ja hänen Suomen keikastaan, niin kyllä, käydään siitä albumiin liittyen juttuun. Elikkä siis Rich the Kid julkaisi tuossa noin 2 viikkoa sitten levyn nimeltä The World Is Yours Part 2. Ja levyltä löytyykin 16 kappaletta ja 44 minuuttia siis musiikkia yhteensä. Feattejä löytyy tosi paljon levyltä, niitä on 14. Ja mä nyt en muista todellakaan niitä kaikkia ulkoa, joten mä vähän lunttaan täältä mun puhelimesta. Elikkä siis feattajat levyllä on Offset ja Takeoff, jotka molemmat kuuluu tähän Migos-porukkaan. Sitten löytyy kans Lil Pump, Miguel, Big Sean, Tory Lanez, Young Thug, Gunna, Boogie with the Hoodie, Jake Rich, Voru, NBA Youngboy, T.I. Dolla $ign ja Nav. Levyltä löytyy tosi monta hyvää biisiä, levyltä löytyy monta huonoa biisiä, elikkä siis se on jakautunut mulla ainakin vähän silleen, että 50-50, että puolet on hyviä, puolet on huonoa. Ja levy on kuitenkin mun mielestä todellakin onnistunut, koska sieltä on löytynyt tosi monta hyvää biisiä, mitkä on lähtenyt mun listoille ja mitä mä kuuntelen paljon. Ja itse asiassa tällä hetkellä yksi mun lempibiiseistä on tää levyltä löytyvä Wow, jossa on fiittaamassa Miguel ja T.I. Dolla $ign. Siis toi Wow on oikeesti ihan sairaan hyvä kappale. Mä oon kuunnellut sitä viime päivinä ihan sikana niinku 10 kertoja päivässä. Mun mielestä se on todella hyvä. Siinä on hyvä laulu, hyvä melodia. Mä en tiedä, onks mä nykyään joku herkkis, että mä tykkään tuollaisesta laulusta jotenkin erityisen paljon, mutta jotenkin viime aikoina se on iskenut muhun tosi paljon. Ihan sairaan hyvä kappale, kannattaa käydä kuuntelemaan. Ja itse asiassa tämmönen top 3 biisit tuolta levyltä on toi, tai missä järjestyksessä siis, niin toi aiemmin mainittu Wow, sitten tällainen kuin Rockets, jossa on fiittaamassa Takeoff ja Lil Pump, ja kolmantena Splashing, jossa Rich the Kid on yksin. Rich the Kid, jota huuteli se IG:ssä ennen kuin tää levy tuli, just että joo, että mulla on tulossa Album of the Year, eli siis vuoden parhaan albumi. Mä en ehkä ole tätä mieltä, mutta tää on kuitenkin hyvä levy, tai kommentoi vaikka muutama sun lempibiisi levyltä. Mennään seuraavaan uutiseen. Rich the Kid, josta mä äsken just puhuin, on tulossa ensi viikon tiistaina Suomeen keikalle. Pieni korjaus, eli siis keikka ei olekaan tulevana tiistaina, vaan sitä siirrettiin vähän eteenpäin odottamattomien olosuhteiden takia, ainakin Rich the Kid näin sanoi. Se postasikin sen IG:sen tuossa viime yönä, eli siis keskiviikon ja torstain välisenä yönä, tämmöisen kuvan, missä lukeekin, että huhtikuun keikat on peruttu ja uudet päivät on tulossa tällä viikolla. Mä kerron heti teille, kun nämä uudet päivät tulee tietoon jollain videolla, ja nopeammin varmaan saatte tietää mun Instagramista sitten ne päivät, joten kannattaa seuraamaan IG:ssä ja mut löytää sieltä nimellä Osmonautti YT. Harmi, että keikkaa jouduttiin siirtää eteenpäin, mutta ei se nyt niin haittaa, koska kuitenkin tää keikka tulee olemaan tossa joku päivä. Seuraava uutinen liittyykin Ibeen ja Iben tulevaan musavideoon. Elikkä siis tossa viime tammikuussa Ibeltä tuli tämmönen albumi nimeltä Ibelius, ja siellä on tämmönen kappale nimeltä 39N. Tähän 39N biisiin on tulossa musiikkivideo, ainakin Iben Snapchatin mukaan, ja Ibehän postasi sen Snappiin tällaisen selfien, missä lukee tekstinä, että minä katsomassa 39N videon edittiin. Tää 39N on Helsingissä toimiva bussilinja, ja oletettavasti musiikkivideolla ne on jossain bussissa heilumassa. Mä en tiedä, mutta missä muuallakaan ne vois olla, kun biisi kertoo siitä bussista ja näin edespäin, niin miksi ne ois vaikka jossain kahvilassa? No en tiedä, mä en oo videon tää director, mikä nyt onkaan, ihan sama käsikirjoittaja, mut kuitenkin luulis, että ne olis jossain bussissa siinä videolla. Mennään seuraavaan uutiseen, ja seuraava uutinen liittyy Kid Trunksiin, ja Kid Trunkshan kuuluu tähän Members Only -porukkaan, johon kuuluu muun muassa XXXTentacion. Ja siis niillähän tuli Members Only -porukalla, tuli levy tuossa pari kuukautta sitten, ei käydä siitä sen enempää, koska se ei ole tämän uutisen aihe, vaan tämän uutisen aihe on Kid Trunksin oma levy. Ja se postasi sen IG-storin tämmöisen kuvan, missä lukee, että albumi on valmis, odotan ainoastaan Noah Cyrusin noita vokaaleja. Noah Cyrus vastasi sitten tähän storyin, että you got it, että niin kun että tulen tekemään sen tai että tulet saamaan ne mun vokaalit. Mä ootan tota levyä tosi paljon, koska Kid Trunks on kova, tykkään hänen musiikistaan, ja mennäänpä vaan seuraavaan uutiseen. Seuraava uutinen liittyy Juice WRLDiin, Cardi B:hin,
Gunaan ja Jaden Smithiin. Heistä tehtiin omat patsaat Brooklynin museoon. Näiden patsaiden taustalla on Rap Caviar, ja tää Rap Caviarhan on siis Spotifyssa toimiva tämmönen räppilista, jossa on kaikenlaista tällaista trap-musiikkia. Erittäin hyvä lista, kannattaa käydä tsekkaa niitä biisejä sieltä. Mut kuitenkin niillä on vissiin joka vuosi tällainen juttu, tai ainakin nyt pari vuotta ollut, tällainen, että ne tekee joka vuosi tällaisia patsaita. Tänä vuonna sitten noihin patsaihin pääsi noi tyypit, ketkä mä äsken mainitsinkin. Hieno juttu niille, mä fiilan tosi paljon Juice WRLDia ja Gunaa. Hieno juttu varmasti niille, ja Juice WRLD näyttää olevankin innoissaan tästä patsaasta. Se postaa sen IGC ja IG-story ja näihin muihin palveluihin paljon videoita tästä patsaasta, ja muun muassa yhdessä se näkyy, kun se niin kun antaa semmosen Chanelin huivin tälle hänen patsaalleen. Nämä patsaat on siis näkyvillä 3-7. päivä huhtikuuta, eli vielä muutaman päivän kun tää video on nyt pihalla. Jos sä oot siellä mestoilla, jos sä oot Brooklynissa, kannattaa käydä tsekkaa niitä. Varmasti ihan hienoin. Mennäänpä seuraavaan uutiseen, ja seuraava uutinen liittyykin Lil Uzi Vertiin. Lil Uzi julkaisi tossa muutama päivä sitten uuden biisin. Kun mennään pari uutisvideoa takaperin, mähän sillä kerron, että Lil Uzi on jäämässä eläkkeelle. Ja kuten mä sinne spekuloinkin, että ei varmasti ole jäämässä, niin ei se nyt jäänytkään. Ja tossa todisteena näkyy, kun hän julkaisi tossa pari päivää sitten uuden kappaleen. Tää kappale kantaa nimeä Free Uzi, ja tää Free Uzihan se meinaa sillä sitä, kun sehän ei ole nyt saanut julkaista musiikkia sen levyyhtiön takia pitkään aikaan, niin nyt se aloitti sen IG:ssä vähän aikaa sitten sen Free Uzi, tämmösen niin kutsutun movementin, tai niinku kampanjan. Mun mielestä tää biisi on ihan sairaan hyvä. Mä voisin jopa sanoa, että tää on mun mielestä yksi Uzin parhaita biisejä. Mun mielestä tää on erittäin hyvä kappale. Tän biitin hän on tuottanut DJ L Beats, ja tää biitti on tehty 2012 vuonna, kauan sitten, ja tää biitti on tehty alun perin tällaiselle räppärille nimeltä G Herbo, ja biisi, jonka se teki tähän biittiin silloin aikoinaan, on nimeltään Gangway. Tää Uzin biisihän vedettiinkin sitten striimauspalveluista alas just tän biitin takia, just tämmösen niin kutsutun copyright strikin takia. Kun tää poistettiin noista striimauspalveluista, niin tästä tehtiin vähän tämmönen uusi versio, tätä muokattiin tätä ääntä tällaiseksi Alvin and Chipmunks versioksi, eli tällaiseksi vähän kivemmäksi tää ääni, että se menee sen jonkun YouTuben kautta niin kuin näiden muiden striimauspalveluiden semmoisen seulonnan läpi. Kun tää on niin kuin muutettu, niin se ei tunnista sitä biittiä siitä. Mennään seuraavaan uutiseen, ja seuraava uutinen liittyy Lucas Leoniin ja Ettaan. Ja he ovat julkaisemassa nyt tulevana perjantaina 5.4. kappaleen nimeltä Rooma. Ja mä en oo kuullut tätä kappaletta vielä, mutta mä oon vaan kuullut, että tää biisi on tulossa. Lukas mulle kertoikin tästä pari päivää sitten tuolla WhatsAppissa. Ja pisti tänään itse asiassa jopa Instagramiin kuvan Etan kanssa, jossa lukee kuvatekstinä, että 5.4. Mä koitan nyt soittaa Lukakselle, niin koitetaan saada muutamat kommentit tästä kappaleesta. Mitä äijä? Kaikki hyvin? Mitä äijä itse? Joo, jees, kaikki jees. Mä oon viimos vaan ja Okei, joo. Niheä juttu. Mitä sanoit? Sanovat, että vitun niheä, vielä varsinkin koska kohti on se uuden biisin julkaisu ja kaikki haastattelee ja kaikki ne pitää yrittää olla terve just ennen sitä vaan. Siis sen tiimoilta mä soittelinkin. Mä kuvailen tässä just uutisvideo. Mä kerroin tässä just, että äijä on tulossa tää uusi biisi. Niin pystyykö sä vastaamaan parin kysymykseen tähän videoon varten? Joo, kyllä todellakin. Joo, siis ihan vaan tällä, että pystytkö kuvailemaan parilla sanalla, millainen tää biisi tulee olemaan? Biisi tulee olemaan tosi herkkä, tosi henkilökohtainen ja erilainen biisi kuin mitä mä oon ennen julkaissut. Okei. Miten tää on tämmönen herkempi? Onko se soundi vai sanotukset vai mikä? No oikeastaan kaikkea, että silleen niinku erobiisi. Okei, joo. Silleen niinku sydämen sirpaleita. Okei. Onko se niinku ero nyt on tapahtunut tässä vai mitä tarkoitat tällä erobiisijutulla? Onko se vaan kirjoitettu muuten vaan vai silleen, että onko se niinku oikeasti tapahtunut? Ei, kyllä mulla on ihan omakohtaiset kokemukset tässä biisin taas. Tähän on tulossa vissiin joku musavideokin, eikö? Joo, se itse asiassa näillä näkymillä
tulee samana päivänä kuin tää biisi. Joo, kyllä. Niin Eli perjantaina niin, 5.4. Joo, kyllä. Kerro vähän musavideosta tai vielä kun mä en ole sitä nähnyt, niin kerro muutamia sanoja, millainen se tulee olemaan. Itse asiassa mä just äsken, kun sä soitit mulle, mä just tsekkasin tosta puhelimella sitä videoa, just kun soitit sit Bombsahtistakin Osmosis Jones soittaa. Mä oon fiiliksissä tosta videosta, mä sain vasta ensimmäisen version siitä videosta silleen, että siinä ei ole mitään värimäärittelyä, että siinä on pelkästään leikkaukset tehty, mutta tosta tulee ihan hullu tosta videosta. Se on kunnon leffa. Joo, kyllä niin sä jotain puhuitkin just, että siinä on tulossa jotain leijoa juttuja kyllä. Joo. Joo, mulla on niinku siisti fiilis siitä videosta. Jos se pitää olla yli huomenna valmis, niin aika kiirettä tekee editoijalla. Niin, mutta se toi Rudi, joka sitä tällä hetkellä nyt on tuossa kyläillyt, niin se on sen niin työtapa on just tehdä silleen tosi nopeasti ja intensiivisesti ne niin kuin editoida noin ja leikkaa ja tolleen. Kyllä. Ja kyllä se sale saa tehtyssä. Mutta se on tosi nopealla tahdillakin, koska se kuvattiin niin kuin viime viikonloppuun lauantai ja sunnuntai kuvattiin ja nyt perjantai se pitäisi olla jo ulkona silleen. Okei. Joo, kyllä. Joo. Tää ei oo ennen ollut vissiin tekee mitään sun videoita. Ei oo. Joo, kyllä. Ei oo, mut varmasti tää on aika varmaa, että jatkossa kyllä tulee tekemään, koska nyt teki kyllä niin iso vaikutuksen tuo video meitsiin. Yksi juttu vielä, miten Etta lähti biisiin mukaan? Se sopii jotenkin tosi hyvin siihen ja sit päätettiin, että se on siinä messissä. Se tuli niinku laulaa sen narulle sen kertsi ja sit vaan niinku koettiin, että kyllä se kuuluu olla laulamassa siinä. Kommentoiko alas, jos te haluaisitte, että kuvattaisiin Lukaksen kanssa uusi aallonkuohu, vaikka Ares mukaan. Puhutaan vähän tarkemmin tuosta biisistä. Sitten kun mäkin on kuullut sen, niin olisi enemmän jotain heitettävää niin kysymyksiä. Kun mä en vielä ole kuullut, niin mä en hirveästi osaa vielä tehdä mitään kysymyksiä. Mutta tossa kuulitte vähän juttua. Ja biisi tulee parin päivän päästä pihalle. Haluatte sanoa jotain vielä jengille, jotka kuuntelee äijän musaa? Joo, mä sanon ensinnäkin, että luukuttakaa sitä biisiä ihan sairaasti. ja kuunnelkaa sitä koko ajan vaan replay. Tai en mä tiedä, jos te digaatte, niin kuunnelkaa, mutta jos te ette digaa, niin älkää ihmeessä kuunnelkaa sitä. Niin, kyllä. Mut mä haluan sanoa kaikille, jotka tsekkailee meininkiä ja fiilailee ja tukee ja tälleen, niin mä haluan sanoa vaan yksinkertaisesti, että kiitos. Kyllä. Nättiin. Joo, kyllä. Suuri kiitos. Merkitsee paljon. Kyllä, joo. Ei tässä oikein muuta. Katellaan joku päivä. Meillähän tulee muuten se videokin tuossa ensi viikolla, semmonen My Day-vlogi. Katellaan sitä niin sitten ja siitä tulee kyllä leijä juttu, siitä tulee oikeesti hauskoja juttuja. Mutta joo. Joo, se oli hauska reissu. Jep, tuli siisti juttu. Tervetuloa vaan uusiksi mestoille. Kyllä. Kyllä sitä pitää joku päivä. Joo, siitä tuli oikeesti leijä juttu. Saatiin hyvä video. Kyllä. Mutta joo. Katellaan tossa joku päivä kun näkyillään, niin onnittelut vielä uudesta biisistä sitten kun se tulee vielä julki ja näin, niin katellaan. Todellakin. Pääset kattoo sitä videoa nyt, että lopettelen tässä näin. Mutta joo. Kyllä joo. Katellaan. Ei mitään. Kyllä, samoin. Morjes. Moi. Siinä saatte kuulla muutamat mietteet Lukakselta uudesta biisistä. Ei tässä muuta. Tossa oli kaikki uutiset. Kiitos jos pääsit tähän asti. Saatiin pieni haastattelukin Lukakselta. Käykää kuuntelemaan uutta biisiä kun se tulee julki. Näkyllään joskus. Se on moi.